Postiakin on tullut taas. Ja nyt tehdään postikatsaus. Tässä on valo tässä kamerassa, niin se on aika hyvin näistäkin paikoista. Tää on tosi hämärä paikka kyllä, että ollaan tuolla toisella kameralla tämmöisestä paikasta. Mutta postia on tullut tosiaan. Mitä kaikkea täällä on tullut? Joku ihme mainoslehti. Klinkel. Joku mainoslehti jälleen. Taipuisilla terillä. Ei. Tää se pamahti kun mä heräsin sinne. Clas Ohlsonin tarvikejuttu. Ja Tokmannikin. Työkaluja. Ja ystävämme verkkokuppa. Eiku verkkokauppa. Kas verkkokauppa on saanut 80 gigasia PlayStationeita. Myynti. Jättikatalogi. Wow. Nyt ne on saanut jättikatalogin aikaiseksi. Kyllä. Siinähän se PlayStation on. 40 giganen PlayStation. BD Scorpionin 2,5 tuuman 250-100 kova levy. Se saattaisi mennä tuohon kannettavaan semmonen kyllä. Asenna suurempi kovalevy PlayStation 3. Jaa, siihenkin saa asennuspalvelun näemme. Ja täällä on oikein ohjeetkin. Poista kovalevyn suojalevy konsolin vasemmalta puolelta ruuvimeisselillä. Poista sininen ruuvi kovalevy kiskosta. Nosta metallikahva ja vedä yksikkö kohti konsolin etuosaa. Yksikkö on nyt irti ja voit poistaa kovalevyn konsolista. Poista 4 ruuvia, joilla kovalevy kiinnittyy kiskoon. Asenna kiskoon uusi kovalevysi. Sujauta yksikkö takaisin konsoliin. Yksikön lukkiuduttua paikalleen muista kiinnittää sininen ruuvi ja suojalevy. Uudelleen käynnistyksen yhteydessä PS3 kysyy, haluatko alustaa kovalevyn? Valitse kyllä, jees. Valitse System Settings, System Information. Nauti kovalevyn vapaasta käyttötilasta kertovasta luvusta. Jees, box. Tää on tällainen. Täällä on oikein tällainen ohjekin. Kyllä tää verkkokaupalla on hieno mainoskatalogi, kun neuvotaan oikein kovalevyn vaihtokin. Ei siinä. Kyllä. PSP Slim. Nintendo Wii. Vähän laskenut hintakin. 244. Tommonen olisi kyllä Wii hieno. Maila. Ja valomiekka. Ratti. Kyllä. Kyllä täällä kaikkea hienoa. Ei sit pääse yli eikä ympäri kyllä. Hienoa ja komeata. 360 X-boksikin. Kaikenlaista